Täällä on pidempi kuin 45 minuuttia, mikä vaikka aselit duunaista jotain. Täällä on melkein tunnin keikka. Tää on 50 minuuttia nyt. Tää seuraava kappale on sellainen, missä mä toivoisin, että kaikki laulaa mukaan, koska mä en osaa laulaa tää kiertosat itse. Ja sit toiseksi tää kappale kertoo Suomen toisiksi parhaasta piirtäjästä. Mä oon ykkönen. Sen jälkeen tulee tää jätkä. Oikein arvot. Tunteellisen, että tuli näin paljon mestolle. Kiitos oikeesti. Yeah! Kiitos paljon.